Arvoisa herra puhemies! Hyvät edustajakollegat ja muut täysistuntoa seuraavat! Venäjä hyökkäsi Ukrainaan vuonna 2014, valloitti Krimin ja on tämän jälkeen käynyt sotaa Ukrainaa vastaan. Täysimittaisen hyökkäyksen Venäjä aloitti 24. helmikuuta 2022. Tämä väliaika, valitettavasti länsi, koko länsi, oli liian hampaaton Venäjän kanssa. Venäjän hyökkäyssota rikkoo räikeästi kansainvälistä oikeutta ja on johtanut laajaan humanitaariseen kriisiin. Nyt tämän vuoden aikana Venäjän hyökkäyssodan vuoksi yli 14 miljoonaa ihmistä on joutunut jättämään kotinsa ja noin 18 miljoonaa ihmistä tarvitsee humanitaarista apua. Tätä apua meidän pitää myös lisätä. Ukraina on kyennyt pysäyttämään Venäjän hyökkäyksen ja valtaamaan osin omia alueitaan takaisin. Laajoja Ukrainan maa-alueita on kuitenkin edelleen Venäjän valloituksen hallussa. Suomi on tukenut Ukrainaa sekä kansallisesti että osana EU:ta, ja Suomi on myöntänyt Ukrainaan humanitaarista apua, kehitysyhteistyötukea, materiaalitukea, puolustusmateriaalitukea ja nyt myös koulutustukea. Tätä tukea on jatkettava Ukrainan lopulliseen voittoon asti. Ukraina on pyytänyt EU:lta tukea asevoimiensa kouluttamiseksi niin lyhyellä, keskipitkällä kuin pitkällä aikavälillä, ja olemme osallistuneet asevoimien koulutukseen Iso-Britanniassa noin 20 henkilön osastolla osana monikansallista koulutusoperaatiota. Nyt EU on mukana tai tekemässä uutta EUMAM-operaatiota, ja tämä Iso-Britannian operaatio on huomioitu tässä. Ukrainan asevoimien tämänhetkisiin tarpeisiin kuuluvat sotilaallinen perus- ja joukkokoulutus sekä henkilöstön lääkintään, logistiikkaan, kemiallisia, biologisia, radioaktiivisia aseita koskevaa suojelutoimintaa, pioneeritoimintaa sekä kyberturvallisuuteen liittyvä sotilaallinen erikoiskoulutus sekä aselajien yhteistoimintaan liittyvä kouluttajakoulutus. Ukrainaa tukeva Euroopan unionin sotilaallinen avustusoperaatio perustettiin siis lokakuussa ja tämän nyt aloitettavan operaation kestoksi on määritelty 2 vuotta. Suomi on antanut Ukrainalle puolustusmateriaalitukea 11 paketilla. Ukrainalle toimitettavien puolustusmateriaalipakettien yhteisarvo on noussut jo merkittäviin summiin. Operatiivisista syistä sekä avun turvallisen perillemenon takia avun sisällöstä, toimitustavasta ja aikatauluista ei ole annettu julkisuuteen meillä tarkempia tietoja, mutta niin kuin puolustusministeri Kaikkonen on todennut, että ihan tappavaa materiaalia se on ollut. Suomi on vuonna 2022 eli viime vuonna osoittanut humanitaarista apua ja kehitysyhteistyötukea lisäksi Ukrainaan reilun 100 miljoonaa euroa. Mutta kumpi voittaa sodan? Ukraina. Mutta edessä on uuvuttava ja kuluttava kulutussota. Kulutussodan aikana pyritään aiheuttamaan viholliselle niin suuria materiaali- ja henkilötappioita, että se ei lopulta pysty enää jatkamaan taistelua. Ja Venäjällä, Putinin Venäjälle, ei nuorilla venäläismiehillä, omalla nuorukaisilla ole mitään arvoa. Tappionsietokyky on Venäjällä ollut aina korkea, omaa kansaakin jopa halveksuva. Ja enää tänään ei edes venäläiset äidit uskalla poikiaan puolustaa. Tšetšenian sodan aikaan uskalsivat, nyt äiditkin on vaiennettu. Venäjänkin varastot ehtyvät, mutta epätarkkoja ja vanhentuneita ammuksia siellä riittää. Päiväkodit, koulut, asuintalot ja muut ovat vaarassa, kun heikolla motivaatiolla toimivat joukot vanhentunutta kalustoa käyttävät. Ja tämä kaikki tapahtuu vain Vladimir Putinin takia. Seuraava Putinin Euroopan matkan kohde tuleekin olla Hollannissa. Mutta tämän takia meidän tulee jatkaa ja vahvistaa tukeamme. Ukraina ei taistele vain oman maansa vapauden ja itsenäisyyden puolesta, vaan koko demokraattisen maailman puolesta. Nykyisellä kyvyllä Saksan 6 kuukauden ammustuotannon koko kapasiteetti kuluu Ukrainassa reilussa vuorokaudessa. Tämä kuvaa, mitä kulutussota on. Euroopan ja myös Suomen tulee nostaa tuotantomääriä. Meillä on 1300 kilometriä itärajaa ja kaikki nämä ratkaisut tulee tehdä ja arvioida tästä tulokulmasta.
Leopardien antaminen, ovatko ne Leopard R:iä, joita voisimme antaa, koulutusta me voimme antaa, mutta samaan aikaan meidän tulee skaalata meidän omaa tuotantoamme Patriassa, Sakossa, CP Productionissa ja muissa tällaisissa yhtiöissä, joiden materiaalia tarvitaan Ukrainassa ja valitettavasti mahdollisesti myös tulevaisuudessa muualla. Meidän pitää varautua kaikista pahimpaan. Edustaja Mäenpää.